Henkilötietomme ovat uskomattoman arvokkaita ja niiden suojaaminen verkossa on olennaisen tärkeää. Ota ensinnäkin hallintaasi yksityisyysasetukset sosiaalisessa mediassa. Rajoita sitä, kuka voi nähdä postauksesi, ja liiallinen jakaminen voi altistaa sinut riskeille. Ymmärrä seuraavaksi, mitä henkilökohtaisesti tunnistettavat tiedot eli PII ovat. Näitä ovat nimesi, osoitteesi, sähköpostiosoitteesi ja puhelinnumerosi. Mieti kahdesti ennen kuin jaat niitä verkossa. Äläkä unohda lukea pienellä painettua tekstiä. Nuo tietosuojakäytännöt. Niissä kerrotaan, miten tietojasi kerätään ja käytetään. Saatat yllättyä siitä, mihin olet suostumassa. Tyhjennä säännöllisesti selaushistoria, evästeet ja välimuisti pienentääksesi digitaalista jalanjälkeäsi. Se on yksinkertainen toimenpide, jolla on suuri merkitys. Lopuksi ole tarkkana siitä, mitä jaat. Jokainen viesti luo digitaalisen jäljen, ja vaikka yksityisyysasetukset olisivat vahvoja, tietosi voivat silti livahtaa läpi. Noudattamalla näitä ohjeita et suojaa vain itseäsi, vaan autat luomaan turvallisemman digitaalisen maailman kaikille.